Olisiko jossain apua tarvinnut? Hei, tulin hakemaan hevoselleni lääkettä, kun se on ollut normaalia vaisumpi nyt viime aikoina. Okei, onko sillä hevosella jotain muita oireita ollut? No ruokahaluttomuutta ja treeneissähän on ollut vähän vaisumpi. Joo. Onko teillä ollut minkälaisia muutoksia tämän hevosen ruokkimisessa tai ympäristössä tai esim. Hoitamisessa? No sillä on ollut semmonen tuleuskipulääkekuuri, mutta se on jo ennestään tuttu lääke hänelle. Joo, että on ennenkin niin ollut käytössä sitten ja todettu ihan hyväksi. Kyllä. Oletteko te käynyt vielä eläinlääkärissä tästä asiasta? No ei olla. Mä luin tuolta netistä, että nämä oireet viittasivat semmoisen mahahaavaan ja tulinkin siihen hakemaan semmoista omepratsolia, että kuulemma eläinlääkäritkin määrää sitä tähän samaiseen vaivaan. Ja onko sitä tässä eläinhyllyllä saatavilla? Meillä on kyllä hippotsolia, mikä on justiinsa hevosille tarkoitettu tämmöinen valmiste, missä on vaikuttavana aineena tämä omepratsoli, mutta tässä valitettavasti saa sitten vaan reseptillä justiinsa tätä mahahaavaa varten. Että lähtökohtaisesti suosittelisin käymään eläinlääkärissä, niin saadaan sitten tässä tämä niin kunnon diagnoosi ja saadaan selville sitten pohjimmillaan, mikä on syy tälle oireilulle. Okei, hei. Mä huomasinkin, että tässä olisi tämmöistä ihmisten omepratsolia, että enkös mä vois tätä ottaa, että ei viittis tommosen pienen vaivan takia ruveta hevistää hevosta sinne eläinlääkärin raahaamaan ja on myös kuullut, että se hevosten juttu olisi aika kallista. Se hippotsoli on kyllä vähän hintavampi tuote valitettavasti, mutta ihmisten tätä omepratsolia ei valitettavasti saa antaa hevosille, että se on ihan eri annostukset esimerkiksi. Ja se vaatii justiinsa sen, että kyllä suosittelen vahvasti, että mennään eka eläinlääkäriin, saadaan sieltä niin kuin syy näille oireille ja sieltä saadaan sen oikea lääkitys niiden oireiden mukaisesti. Että saadaan niin kuin sitten ihan tämä oikea annostus ja sitten, että kauanko sen kuurin pitää kestää. Okei, no kaipa se on sitten se hevonen sinne eläinlääkäriin raahattava. Joo. Sitten. Hyvää päivän jatkoa.